Ja taas ollaan otteluennakkoa tekemässä täällä keskuskentällä. Pikkusen kolea tuuli, mutta sehän tekee vaan semmoisen terveen punan poskille. Tänään haastateltavana on Aro Pring, vai pitäisikö sanoa Chang? Kumpaa Aro itse käytät? Ihan Ringiä käytän, isän sukunimen mukaan. Elikkä passissa on äitin sukunimi ja Chan. Ja Aroppihan pelasi tosi hienosti, on ottanut avauskokoonpanon paikan edustusjoukkueessa, 18-vuotias nuori mies ja vakuuttavaa työtä vasemmalla laidalla pelannut, mutta ilmeisesti topparin tontillakin oot vähän pelannut. Joo, 2 vuotta sitten vaihdettiin tonne topparin paikalle, mutta kyllä tuo laitopakinkin paikka ihan tuntuu kivalta. Kyllä, ja Sorvo ja Joni luonnehti sua jossain vaiheessa semmoiseksi hyökkääväksi pelaajaksi, ja kuitenkin niin puolustuksesta on löytynyt hyvä koti sulle, ja ainakin ensimmäisten otteluiden teot näyttää, että hienosti menee tuolla tontilla. Mites tämä tarina edelleen? Sä oot ollut KPV:n rekisterissä jo vuodesta 2015, ja sitten oli muutama vuosi väliä. Mitä siinä välillä tapahtui? Tuli siinä 2015 vuoden jälkeen tuli pari polvivammaa. Niin siinä lopetin pari vuodeksi ja sitten palasin takaisin tänne. Joo, eli KPV-rekisterissä sitten taas uudestaan 2020 lähtien. Ja sen jälkeen ihan edustusjoukkueeseen nousu, hienosti mennyt. Nyt on tältä viikolta taustaa sitten pari peliä takana, molemmat 90-vuotiaat. Miltä tämä avaus on omasta mielestä tuntunut? Ihan hyvältä on tuntunut. Olen odottanut, että saan paljon peliaikaa ja näin poispäin. Entä sitten jatkossa tästä eteenpäin, kun mennään sitten kautta eteenpäin, niin mitä tavoitteita on? Pitää tuo avauksen paikka ja sitten taistella noususta. Ei siinä mitään muuta. Lyhyesti ja ytimäkkäästi lyhyen tähtäimen tavoitteet. No, entäs tuo joukkue sitten? Ainakin kuulin tuossa managerilta Sorvojalta, että siellä on Torfikilla ilmeisesti jonkinnäköistä ongelmaa. Mites muuten joukkue? Pari loukkaantumista kyllä on, mutta pelaaja on tullut takaisin. Ei mitään muuta. Niin, Santtu Mäkinen ainakin oli tuossa avauksessa tai tuossa harjoituksessa mukana. Ja onko siellä jotain muita? Ville Välipakka on ainakin takaisin mukana treeneissä. Niin, Villehän pelasi jo tuolla kupinottelussa Kiistoon vastaan. Siellä tuli se 5-2 voitto. Vastassa on lauantaina FC Vaajakoski. Tiedätkö sinä jotain Vaajakosken joukkueesta? Aika iso kokoinen joukkue ja suoraviivainen. Ja siihen sitten me vastataan nopeilla teknisillä pelaajilla ja pannaan vastustajat liikkeelle. Entäs haluatko arvioida? Siellä on ainakin Benno Hanslian yksittäisenä pelaajina jollakin tavalla tuttu, mutta onko siellä muita? Ei ole mulle entuudestaan tuttuja pelaajia siellä. Kyllä. Näin siis pelataan ensi lauantaina kello 16 alkaen Kokkolan keskuskentällä KPV FC Vaajakoski. Kiitos, Arop. Kiitos.